Joo, kaksi pehiä okaaseen. Kai kolme. Okei, kolme pehiä vivasta. Kaksi. Kolme pehiä vivasta. Kolme pehiä okaasessa. Sitten. Kai oukku pehmeä kaikki. Ja tehdään sitten päivään ja kuvaa. Vähän semmoisessa ennen kuin kuvataan. Mitä sanoi? Ui saata, sai melkein maissa. Anketti tänään päkkiä tosta. Pehiä. Tuossa sää sodista. Kaipaaksi. Kyllä on esi myksimi. Nyt.
Olisi itse. Ei. Ame on paska. Off. Okei, ekkiä. Okei. Vähän ikään. Ikinä kuin. Aapelka. Totta kai. On tämä pehi tähän vielä. Seuraavalle. Kaksi vielä pehiä. Kai kolme, kai en tiedä. Kaksi ikkiä. Missä ne on? Sitten kolmankeet tulee kaksi pehiä. Sitten aukupäin.